Oppitunti 1. Elämän haasteiden selättäminen. Vaikutat hieman hajamieliseltä tänään. Mitä oikein ajattelit? Ai niin, on ollut vähän ongelmia työssä ja perheessä. On ollut paljon käsiteltävää. Ymmärrän. Molempien tasapainottaminen voi olla melko haastavaa. Niin todellakin. Joskus minua vetää niin moneen suuntaan. Oletko ehtinyt keskustella näistä ongelmista kenenkään kanssa? Olen jutellut muutaman ystävän kanssa, mutta silti tunnen itseni ahdistuneeksi. Tunteiden jakaminen voi auttaa, mutta se ei aina riitä. Juuri niin. Kumpa minulla olisi taikaratkaisu, joka helpottaisi kaikkea? Jospa elämässä olisi mukana käyttöohje, eikö niin? Se olisi aika kätevää. Entä sinä? Oletko kohdannut samanlaisia haasteita? Olen. Työ on ollut viime aikoina vaativaa, ja se lisää stressiä perheen kanssa vietettyyn aikaan. Kuulostaa vaikealta. Miten selviät paineesta? Yritän priorisoida tehtäviä ja asettaa rajoja. Se auttaa jonkin verran. Tuo on fiksu lähestymistapa. Minunkin täytyy muistaa asettaa rajat. Se on välttämätöntä tasapainon ylläpitämiseksi. Oletko löytänyt erityisiä strategioita, jotka toimivat sinulle hyvin? Lyhyiden taukojen pitäminen päivän mittaan auttaa kirkastamaan ajatuksiani. Minun pitäisi kokeilla sitä. Pieni tauko voi tehdä ison eron. Niin, todellakin voi. Äläkä epäröi pyytää apua, kun sitä tarvitset. Olet oikeassa. Joskus yritämme tehdä kaiken yksin. Muista, ettet ole yksin tässä. Olen täällä tukemassa sinua. Kiitos. On rauhoittavaa tietää, että minulla on joku, johon voin luottaa. Yhdessä voimme navigoida näiden haasteiden kanssa ja löytää ratkaisuja. Oppitunti 2. Kunnioituksen tärkeys. Hautajaisiin osallistumista pidetään kunnioituksen merkkinä, eikö niin? Kyllä, se todellakin on. Se osoittaa, kuinka paljon arvostamme ihmisen elämää. Monet ihmiset matkustavat usein pitkiä matkoja osallistuakseen hautajaisiin. Tuo on niin totta. Se kertoo paljon heidän suhteistaan. Olen aina ihaillut tuota omistautumista. Se heijastaa syvää kiintymystä ja uskollisuutta. Niinpä. Hautajaiset tuovat ihmiset yhteen ja antavat heille mahdollisuuden jakaa suruaan. Ne tarjoavat myös tilan ihmisen elämän juhlimiseen, eikö niin? Ehdottomasti. Tarinoiden jakaminen voi tuoda lohtua sureville. Oletko koskaan ollut hautajaisissa, jotka ovat jättäneet sinuun pysyvän vaikutuksen? Kyllä, osallistuin isoäitini hautajaisiin. Ne olivat sydämelliset ja ikimuistoiset. Voin kuvitella. Hautajaiset usein muistuttavat meitä perheen tärkeydestä. Juuri niin. He yhdistävät meidät jaetussa surussamme ja rakkaudessamme poisnukkuneita kohtaan. On mielenkiintoista, miten erilaiset tavat ja perinteet voivat olla. Kyllä. Joissakin kulttuureissa elämää juhlitaan eloisilla seremonioilla, kun taas toiset ovat hillitympiä. Tyylistä riippumatta ydin pysyy samana, kunnioituksen osoittaminen. Todellakin.
Kunnioitamme edesmenneitä olemalla läsnä ja tukemalla heitä. Se on voimakas muistutus siitä, miten yksi elämä voi vaikuttaa moneen. Todella totta. Se kannustaa meitä vaalimaan omia ihmissuhteitamme niin kauan kuin voimme. Tässä on kyse kunnioittamasta menettämiämme ja toistemme tukemisesta. Oppitunti 3. Turvallisemman tulevaisuuden rakentaminen. On elintärkeää, että luomme turvallisemman paikan tämän sukupolven lastenlapsille. Olen täysin samaa mieltä. He ansaitsevat maailman, jossa on vähemmän vaaroja. Pelkään kuitenkin, että tämä sukupolvi tuntee olonsa turvattomaksi suuressa osassa maailmaa. Se on totta. Kohtaamme nykyään monia haasteita. Ilmastonmuutoksesta sosiaalisiin ongelmiin ongelmat tuntuvat ylivoimaisilta. Kyllä, ja meidän vastuullamme on puuttua niihin tulevia sukupolvia varten. Mikä mielestäsi on ensimmäinen askel, joka meidän tulisi ottaa? Mielestäni koulutus on välttämätöntä. Tieto antaa voimaa muutokseen. Ehdottomasti. Nuorten kouluttaminen turvallisuudesta ja vastuusta on ratkaisevan tärkeää. Ja meidän on myös edistettävä ystävällisyyttä ja empatiaa heidän keskuudessaan. Ystävällisyys voi luoda aaltovaikutuksen ja rohkaista muita toimimaan samalla tavalla. Todellakin. Tukeva kulttuuri voi johtaa turvallisempaan yhteisöön. Oletko huomannut lähiaikoina positiivisia muutoksia yhteisössäsi? Kyllä, naapurustoryhmien määrä on lisääntynyt. Se on rohkaisevaa. Ihmiset ryhtyvät ennakoiviin toimiin suojellakseen toisiaan. Yhteisön osallistuminen on avainasemassa. Se saa kaikki tuntemaan yhteenkuuluvuutta. Uskon, että yhdessä voimme rakentaa valoisamman tulevaisuuden. Kyllä, ja jokainen pienikin ponnistus on tärkeä. Mitä neuvoja antaisit jollekulle, joka haluaa tehdä muutoksen? Sanoisin, että aloita paikallisesti. Pienet teot voivat johtaa merkittävään muutokseen. Erinomainen neuvo. Kyse on vain ensimmäisen askeleen ottamisesta. Yhdessä voimme inspiroida muita liittymään meihin tässä tehtävässä. Tässä on tarkoitus luoda turvallisempi maailma tuleville sukupolville. Oppitunti 4. Itsemme paljastaminen. On mielenkiintoista, miten joskus ystävämme eivät edes tiedä, keitä me todella olemme. Se on totta. Halloween on täydellinen aika tutkia itsemme eri puolia. Ehdottomasti. Käytämme naamioita ja asuja paljastaen osia persoonallisuudestamme. Ja on kiehtovaa, miten ihmiset ilmaisevat itseään luovasti. Kyllä, mutta se saa minut myös miettimään, miten piiloudumme arkipäiväisten rooliemme taakse. Ymmärrän sen. Tunnemme usein paineita mukautua odotuksiin. Juuri niin. Halloween antaa meille mahdollisuuden irtautua noista rajoituksista. Ja parasta Halloweenissa ovat tietenkin karkit. Olen täysin samaa mieltä. Karkkien keräilyn jännitys on vertaansa vailla. Se tuo mieleen niin iloisia lapsuusmuistoja. Muistan juosseeni talosta taloon ja innokkaan täyttämään laukkuni. Kyllä. Ja karkkien vaihtaminen ystävien kanssa oli aina kohokohta. Mikä oli suosikkisi karkkilajike,
jonka sait? Rakastin suklaapatukoita. Erityisesti niitä, joissa oli karamellia. Nuo ovat herkullisia. Olen aina pitänyt nallekarkeista. Karkit ovat klassikko. Ne antavat niille hauskan ja pureskeltavan rakenteen. Halloween todella yhdistää karkin ilon naamioitumisen jännitykseen. Juuri niin. Se on tilaisuus juhlistaa mielikuvitusta ja luovuutta. Ehkä meidän pitäisi suunnitella omat Halloween-juhlat ensi vuodelle. Kuulostaa loistavalta idealta. Voisimme järjestää naamiaiskilpailun. Olisipa ihanaa. Se olisi loistava tapa tuoda ystäviä yhteen. Ja voimme varmistaa, että kaikki tuntevat toisensa hieman paremmin loppuun mennessä. Nyt juhlitaan Halloweenia ja paljastetaan todellinen itsemme. Oppitunti 5. Välipalakeskustelu. Oletko koskaan miettinyt, kuinka paljon herkkuvaihtoehtoja on nykyään? Niin olen. Tostitos, Cheetos ja Fritos ovat vain muutamia suosituista vaihtoehdoista. Kyllä. Jokaisella on oma ainutlaatuinen makunsa ja vetovoimansa. Pidän tostitosista salsan kanssa. Ne sopivat täydellisesti yhteen. Kuulostaa herkulliselta. Itse rakastan Cheetos-muroja niiden juustoisen rapeuden vuoksi. Cheetos on klassikko. Niitä on vaikea vastustaa. Tiesitkö, että Fritoleilla on kansainvälisesti 28% markkinaosuus? Se on vaikuttavaa. He todellakin hallitsevat välipalateollisuutta. On kiehtovaa, miten he onnistuvat pysymään huipulla. Heidän tuotevalikoimansa on oltava merkittävässä roolissa tuossa menestyksessä. Juuri niin. Ne palvelevat erilaisia makuja ja mieltymyksiä ympäri maailmaa. Heidän tuotevalikoimansa on oltava merkittävässä roolissa tuossa menestyksessä. Juuri niin. Ne palvelevat erilaisia makuja ja mieltymyksiä ympäri maailmaa. Doritos-suklaapatukat ovat fantastisia. Rakastan niiden rohkeita makuja. Oletko koskaan kokeillut sekoittaa erilaisia naposteltavia keskenään? Olen. Tostitos ja Cheetos-välipalasekoitus on yllättävän hyvää. Kuulostaa hauskalta yhdistelmältä. Minunkin pitäisi kokeilla tuota joskus. Ehdottomasti kannattaa. Se on kuin makujen räjähdys. Välipalat voivat tuoda ihmisiä yhteen. Ne tekevät kokoontumisista nautinnollisempia. Ehdottomasti. Mitäpä olisivat juhlat ilman monipuolista naposteltavaa? Nyt nautitaan välipaloja ja jaetaan mukavia hetkiä. Oppitunti 6. Uusien paikkojen tutkiminen. Minulla on idea. Entä jos tutustuisit viehättävään rannikkokaupunkiin lähellä? Kuulostaa ihastuttavalta. Rakastan rannikkokaupunkeja. Niillä on niin ainutlaatuinen viehätysvoima. Ehdottomasti. Raikas meriilma on virkistävää ja näkymät ovat upeat. Voin jo kuvitella maalaukselliset kadut, joita reunustavat värikkäät talot. Kyllä. Ja siellä on usein viehättäviä kauppoja ja paikallisia markkinoita, joita voi tutkia. Tykkään käydä paikallisilla markkinoilla. Sieltä voi löytää ainutlaatuisia aarteita. Juuri niin.
Lisäksi tuoreet merenelävät ovat välttämättömyys rannikkokaupungeissa. Odotan innolla, että pääsen kokeilemaan paikallisia ruokia. Onko sinulla suosituksia? Olen kuullut, että simpukkakeitto on poikkeuksellista tuossa kaupungissa. Kuulostaa herkulliselta. En voi vastustaa hyvää kulhollista simpukkakeittoa. Ja ehdottomasti meidän pitäisi kävellä rannalla sen jälkeen. Rannalla kävely on täydellinen tapa päättää ateria. Kuvittele, että kävellessämme katselemme auringonlaskua meren yllä. Se olisi taianomaista. Rakastan auringonlaskun värejä. Älkäämme unohtako tilaisuutta ottaa valokuvia. Oi, haluan ehdottomasti ikuistaa nuo hetket. Se on sitten selvä. Meitä odottaa päivä täynnä tutkimusmatkailua ja rentoutumista. En malta odottaa. Kuulostaa täydelliseltä seikkailulta. Nyt on aika löytää uusia paikkoja ja luoda ihania muistoja. Oppitunti 7. Matkustusmieltymykset. Olen miettinyt seuraavaa lomaamme. Molemmat kuulostavat upeilta. Kyllä, vaihtoehtoja on niin paljon. Pidätkö enemmän aktiivisista vai rentouttavista matkoista? Nautin aktiivisista matkoista. Patikointi ja uusien paikkojen tutkiminen innostavat minua. Se on mahtavaa. Aktiiviset matkat voivat olla todella virkistäviä. Juuri niin. Vuoren huipulle pääsemisessä on jotain palkitsevaa. Olen samaa mieltä. Arvostan kuitenkin myös rentoja matkoja. Oikeasti. Mitä niissä pidät? Rentouttavat matkat antavat minulle mahdollisuuden rentoutua ja ladata akkujani. On mukavaa ottaa asioita hitaasti. Tuo on ihan osuva pointti. Joskus me kaikki tarvitsemme taukoa kiireestä. Kyllä. Rantaloma hyvän kirjan kanssa kuulostaa täydelliseltä. Ranta. Näen sen viehätyksen. Hiekkaa, aurinkoa ja rentoutumista. Juuri niin. Mutta rakastan myös paikallisen kulttuurin tutkimista rauhassa. Kulttuurikokemukset voivat olla rikastuttavia, vauhdista riippumatta. Todellakin. Entä jos yhdistäisit molemmat matkatyypit? Kuulostaa mahtavalta idealta. Pieni seikkailu ja vähän rentoutumista. Kyllä. Voisimme viettää muutaman päivän patikoiden ja sitten rentoutua lomakeskuksessa. Se olisi molempien maailmojen parhaat puolet. Olen mukana. Täydellistä. Aloitetaan unelmamatkamme suunnittelu pian. Kohti jännittäviä seikkailuja ja rauhallisia lomia. Oppitunti 8. Seikkailujen suunnittelu. Mielestäni on loistava idea tutkia uusia paikkoja yhdessä. Olen täysin samaa mieltä. Muista vain kirjoittaa sijainti muistiin tulevaa tarvetta varten. Tuo on fiksu ehdotus. Teen muistiinpanoja muistaakseni jokaisen paikan. Yksityiskohdat unohtuvat helposti, jos emme kirjoita niitä muistiin. Juuri niin. En halua missata mahdollisuutta vierailla uudelleen paikoissa, joista nautimme. Lisäksi se auttaa meitä suunnittelemaan seuraavia seikkailujamme tehokkaammin. Oletko koskaan käynyt tuossa viehättävässä pienessä leipomossa lähellä? En ole.
Olen kuullut ihania asioita heidän leivonnaisistaan. Meidän pitäisi ehdottomasti lisätä se tutkimus matkalistallemme. Kyllä. Voin jo kuvitella leipomosta leijailevat ihastuttavat tuoksut. Ja voimme ottaa mukaamme herkkuja retkillemme. Kuulostaa täydelliseltä. Välipala parantaa aina kokemusta. Mitä muita paikkoja mielestäsi meidän pitäisi merkitä muistiin? On yksi taidegalleria, jossa olen halunnut käydä. Kuulostaa kiehtovalta. Rakastan paikallisten taiteilijoiden löytämistä. Minä myös. Se on loistava tapa arvostaa luovuutta yhteisössämme. Lisään sen listaan. Entä ulkoiluaktiviteetit? Voisimme käydä katsomassa kasvitieteellistä puutarhaa. Se on kaunis tähän aikaan vuodesta. Loistava idea. Luonto virkistää aina mieltä. Olen innoissani kaikista näistä suunnitelmista. Siitä tulee upea seikkailu. Nyt on aika tutkia uusia paikkoja ja luoda kestäviä muistoja. Oppitunti 9. Sosiaalisen median hetket. Hei, oletko nähnyt kuvia, jotka julkaisin tänään sosiaalisessa mediassa? Niinpä. Ne näyttivät upeilta. Minne ne vietiin? He olivat uudessa taidenäyttelyssä keskustassa. Se oli varsin vaikuttava. Olen kuullut paljon hyvää näyttelystä. Mikä oli suosikkisi? Siellä oli upea seinämaalaus, joka todella kiinnitti huomioni. Kuulostaa kauniilta. Rakastan muraaleja, ne tuovat paikkaan niin paljon luonnetta. Ehdottomasti. Otin muutaman lähikuvan korostaakseni yksityiskohtia. Huomasin. Valokuvaustaidosi paranevat joka kerta. Kiitos. Yritän parantaa taitojani. Pitäisikö minun mielestäsi julkaista enemmän? Ehdottomasti. Kuvasi inspiroivat muita tutkimaan uusia paikkoja. Arvostan sitä. On hauskaa jakaa kokemuksia ystävien kanssa. Mitä muuta sait talteen? Otin myös kuvan omituisesta installaatiosta, jossa oli kirkkaita värejä. Näin tuon. Se näytti siltä kuin se olisi tullut unesta. Eikö niin? Se sai minut tuntemaan itseni taas lapseksi, täynnä ihmetystä. Ne ovat parhaita hetkiä. Taiteella on kyky tuoda iloa. Olen samaa mieltä. Toivon, että useammat ihmiset käyvät näyttelyssä nähtyään kuvani. Olen varma, että he tekevät niin. Innostuksesi on tarttuvaa. Kiitos. Ehkä voimme mennä yhdessä ensi kerralla. Kuulostaa hienolta suunnitelmalta. Haluaisin kokea sen kanssasi. Tässä on vuoro, jossa ikuistetaan lisää ikimuistoisia hetkiä yhdessä. Oppitunti 10. Majoituksen suunnittelu. Minulla on upeita uutisia. Löysin viihtyisän hostellin läheltä kaupungin keskustaa. Kuulostaa ihanalta. Sopiiko se budjettiimme? Kyllä, se on yllättävän edullinen. Olin varsin tyytyväinen. Täydellistä. Lähellä keskustaa oleminen tekee tutkimisesta paljon helpompaa.
Juuri niin. Sieltä pääsee kävellen moniin nähtävyyksiin. Rakastan ajatusta siitä, että pääsemme uppoutumaan paikalliseen kulttuuriin. Ja hostellit tarjoavat usein mahdollisuuden tavata muita matkailijoita. Se on totta. Se voi johtaa mielenkiintoisiin keskusteluihin. Oletko koskaan yöpynyt hostellissa aiemmin? Olen. Se oli hauska kokemus ja tapasin mahtavia ihmisiä. Odotan sitä innolla. Mitä mukavuuksia tämä hostelli tarjoaa? Uskon, että heillä on ilmainen wifi ja yhteinen keittiö. Yhteinen keittiö on mahtava. Voimme säästää rahaa laittamalla ruokaa. Kyllä. Lisäksi voimme kokeilla paikallisia raaka-aineita ja kokata yhdessä. Kuulostaa ihanalta. Tykkään kokkaamisesta ystävien kanssa. Se on seikkailu. Oletko lukenut arvostelut? Tein niin. Arvostelut ovat enimmäkseen positiivisia, mikä on rauhoittavaa. Hyvä kuulla. Se antaa meille mielenrauhan. Mielestäni tästä reissusta on tulossa varsin ikimuistoinen. Olen samaa mieltä. Kohti jännittäviä matkoja ja uusia kokemuksia. Kyllä. Viimeistelkäämme suunnitelmamme ja ottakaamme kaikki irti ajastamme yhdessä. Oppitunti 11. Matkan suunnittelu. Mielestäni suunnitelma kuulostaa ihan järkevältä matkaamme ajatellen. Olen samaa mieltä. Olen innoissani uusien paikkojen tutkimisesta. Kuinka kauan matka yleensä kestää päästäksemme määränpäähämme? Junalla matka kestää yleensä noin 2 tuntia. Eihän tuo ole pitkä aika. Junamatka voi olla varsin nautinnollinen. Ehdottomasti. Se antaa meille mahdollisuuden nähdä maisemia matkan varrella. Pidätkö junasta enemmän kuin autosta? Kyllä. Junat antavat minun rentoutua ja nauttia maisemista murehtimatta liikenteestä. Se on totta. Lisäksi voimme jutella ja nauttia välipaloja ajon aikana. Eväistä puheen ollen, meidän pitäisi varata niitä matkaa varten. Loistava idea. Tuon voileipiä ja hedelmiä. Pakkaan mukaan keksejä. Ne ovat aina hitti. Täydellistä. Mihin aikaan meidän pitäisi suunnitella lähtöä? Jos ehdimme aamujunaan, meillä oli koko päivä aikaa tutkia aluetta. Tykkään tuosta suunnitelmasta. Alkuseikkailut ovat usein parhaita. Kyllä. Lisäksi voimme välttää väkijoukot myöhemmin päivällä. En malta odottaa. Tästä matkasta tulee täynnä hauskaa. Todellakin. Kohti uusia seikkailuja ja ihanien muistojen luomista. Kyllä, valmistaudutaan unohtumattomaan matkaan. Oppitunti 12. Digitaalisen viestinnän ymmärtäminen. Oletko koskaan miettinyt, miten viestintä on kehittynyt digitaalisella aikakaudella? Kylläpä olen. On kiehtovaa, miten olemme nykyään yhteydessä toisiimme, erityisesti internetin uutisryhmien ja sähköpostikeskustelujen kautta. Kyllä. On olemassa 3 kommunikaation perustyyppiä, jotka erottuvat edukseen. Mitä nuo tyypit ovat? Ensimmäinen on synkroninen viestintä,
jossa osallistujat ovat vuorovaikutuksessa reaaliajassa. Se on järkevää. Esimerkkejä ovat videopuhelut ja livechatit. Juuri niin. Se on välitön ja mahdollistaa välittömän palautteen. Entä toinen tyyppi? Toinen on asynkroninen viestintä, joka ei vaadi samanaikaista osallistumista. Pidätkö sähköposteista ja foorumiviesteistä? Se antaa ihmisille mahdollisuuden vastata silloin, kun heille sopii. Juuri niin. Se antaa yksilöille aikaa ajatella ja muotoilla vastauksiaan. Se on suuri etu, etenkin monimutkaisten aiheiden kohdalla. Kyllä, se on. Ja mitä luulet kolmannen tyypin olevan? Uskon, että se on hybridiviestintää, joka yhdistää sekä synkronisia että asynkronisia elementtejä. Aivan oikein. Tämä sisältää alustoja, joissa viestejä voidaan lähettää ja vastaanottaa eri aikoina, mutta jotka silti mahdollistavat reaaliaikaisen vuorovaikutuksen. Mielenkiintoista. Se tarjoaa joustavuutta, joka on välttämätöntä nykypäivän nopeatempoisessa maailmassa. Olen samaa mieltä. Näiden tyyppien ymmärtäminen voi parantaa kommunikointitaitojamme. Ehdottomasti. On tärkeää valita oikea menetelmä välitettävälle viestille. Nyt on aika hallita digitaalinen viestintä ja parantaa yhteyksiämme. Oppitunti 13. Jäähyväisten tärkeys. Oletko koskaan ajatellut suunnitella omia hautajaisiasi ennen kuolemaasi? Olen. Vaikuttaa mielenkiintoiselta konseptilta, eikö totta? Niinpä. Monet ihmiset yrittävät tehdä palvelusta persoonallisuudelleen sopivan. Juuri niin. Sen avulla ihmiset voivat jättää pysyvän vaikutuksen. Mitä elementtejä mielestäsi on tärkeää sisällyttää? Uskon, että henkilökohtaiset yksityiskohdat, kuten lempikappaleet ja valokuvat, olisivat välttämättömiä. Nuo yksityiskohdat voivat todella heijastaa ihmisen elämää ja intohimoja. Kyllä. Se on tapa juhlistaa heidän ainutlaatuista matkaansa. Oletko miettinyt, millaista musiikkia haluaisit soittaa? Taisin valita jotain piristävää, ehkä jonkin klassisen rockkappaleen. Kuulostaa täydelliseltä. Vilkas tunnelma voi auttaa ystäviä ja perheenjäseniä muistamaan ilon. Juuri niin. On tärkeää keskittyä positiivisiin asioihin. Kuulostaa täydelliseltä. Vilkas tunnelma voi auttaa ystäviä ja perheenjäseniä muistamaan ilon. Juuri niin. On tärkeää keskittyä positiivisiin asioihin. Haluaisitko jotain erityisiä koristeita? Ja ehkä tarinoiden ja muistojen jakaminen voisi olla osa palvelua. Rakastan sitä. Se antaa kaikille mahdollisuuden olla yhteydessä toisiinsa ja muistella menneitä. Hautajaisten ei tarvitse olla synkkiä. Ne voivat olla elämän juhlintaa. Kyllä. Kyse on henkilön ja hänen perintönsä kunnioittamisesta. Nyt eletään täyttä elämää ja suunnitellaan merkitykselliset jäähyväiset. Kyllä. Vaalikaamme jokaista hetkeä ja inspiroikaamme muita tekemään samoin. Oppitunti 14. Junamatkailun ihmeet. Minusta on kiehtovaa, miten nämä junat kuljettavat ihmisiä ympäri maata hyvin nopeasti ja tehokkaasti. Ehdottomasti. Junamatkailu on yksi parhaista tavoista nähdä maa.
Niin on. Junat voivat kulkea pitkiä matkoja niin lyhyessä ajassa. Puhumattakaan siitä, että ne tarjoavat mukavan tavan matkustaa. Juuri niin. Rakastan sitä, että voin kävellä ympäriinsä matkan aikana. Ja näkymät ikkunoista voivat olla henkeä salpaavat. Kyllä. Se on kuin katsoisi elokuvaa ulkona. Junia käytetään myös ihmisten kuljettamiseen erilaisissa maastoissa, eikö niin? Kyllä. Ne voivat matkustaa kaupunkien, vuorten ja jopa jokien läpi. Se on vaikuttavaa. On hämmästyttävää, kuinka monipuolista junamatkailu on. Lisäksi se on usein ympäristöystävällisempää kuin autoilu. Aivan totta. Junalla matkustaminen vähentää hiilidioksidipäästöjä. Toivoisin, että useammat ihmiset harkitsisivat junamatkaa yhtenä vaihtoehtona. Olen samaa mieltä. Se voi olla upea kokemus. Mikä on suosikkisi junalla matkustamisessa? Rakastan uuteen kohteeseen saapumisen jännitystä. Tuota seikkailun tunnetta on vaikea voittaa. Lisää junamatkoja ja yhteistä tutkimusmatkailua. Kyllä. Ottakaamme kaikki irti matkoistamme ja nauttikaamme joka hetkestä. Oppitunti 15. Matkabudjetointi. Olen tarkistanut matkamme huoneiden hinnat, ja ne ovat varsin kohtuulliset. Hienoa. Se tarkoittaa, että voimme nauttia useammista aktiviteeteista. Juuri niin. Kohtuullisilla hinnoilla sinun ei tarvitse huolehtia tuosta kulusta. Se on helpotus. Majoituskustannukset voivat nousta nopeasti. Todellakin. On aina mukavaa löytää hyvä diili. Oletko löytänyt paikan, josta on hyviä arvosteluja? Kyllä, törmäsin viehättävään hotelliin, jolla on erinomaiset arvosanat. Hienoa. On tärkeää majoittua mukavassa paikassa. Ja sijainti on täydellinen kaupungin tutkimiseen. Kuulostaa ihanteelliselta. Nähtävyyksien läheisyys voi säästää aikaa. Ehdottomasti. Voimme maksimoida kokemuksemme tuhlaamatta tuntikausia matkustamiseen. Mitä muita mukavuuksia hotelli tarjoaa? Ne tarjoavat ilmaisen aamiaisen ja wifiän, mikä on plussaa. Ne ovat välttämättömiä. Hyvä aamiainen antaa energiaa seikkailuillemme. Kyllä. Lisäksi ilmainen wifi tarkoittaa, että voimme pysyä yhteydessä. Oletko miettinyt, kuinka monta yötä aiomme yöpyä? Ajattelin 4 yötä. Sen pitäisi riittää kaiken näkemiseen. Kuulostaa täydelliseltä. Voimme suunnitella matkasuunnitelmamme sen ympärille. Hienoa. Viimeistelen varauksen pian. Olen niin innoissani tästä matkasta. Siitä tulee upea. Kohti hyvin budjetoitua ja muistoja täynnä olevaa seikkailua. Oppitunti 16. Menneisyyden opetukset. On kiehtovaa miettiä, miten tiettyjä asioita ei ole yhteiskunnassa ymmärretty selkeämmin. Olen täysin samaa mieltä. Jos olisimme tunnistaneet nämä ongelmat 10 vuotta aiemmin, 50-luvulla, se olisi säästynyt niin monelta kamppailulta. Ehdottomasti.
50-luku oli merkittävän yhteiskunnallisen muutoksen aikaa, mutta monet haasteet jäivät ratkaisematta. Kyllä. Tietoisuus on ratkaisevan tärkeää edistymisen kannalta. Ilman sitä toistamme samoja virheitä. Juuri niin. Luuletko, että ihmiset eivät yksinkertaisesti olleet tietoisia, vai oliko se monimutkaisempaa? Uskon, että kyse oli molempien yhdistelmästä. Kulttuurinormit vaikuttivat usein käsityksiin. Tuo on pätevä pointti. Ihmiset yleensä hyväksyvät nykytilanteen kyseenalaistamatta sitä. Ja se voi johtaa väärinkäsitysten ja konfliktien kierteeseen. Kuvittele, kuinka erilainen maailma olisi, jos nämä haasteet olisi tunnustettu aiemmin. On kiehtovaa ajatella. Varhainen puuttuminen olisi voinut muuttaa ihmisten elämää. Kyllä. Eriarvoisuuden ja syrjinnän kaltaisten ongelmien ratkaiseminen aikaisemmin olisi vaikuttanut merkittävästi. Se on muistutus siitä, että meidän on opittava historiasta rakentaaksemme paremman tulevaisuuden. Ehdottomasti. Voimme kunnioittaa näitä kamppailuja pyrkimällä tietoisuuteen ja ymmärrykseen. Nyt on aika tunnustaa menneisyyden opetukset ja työskennellä kohti oikeudenmukaisempaa yhteiskuntaa. Kyllä. Yhdessä voimme auttaa luomaan maailman, joka arvostaa selkeyttä ja myötätuntoa. Oppitunti 17. Tutkimusmatkailua budjetilla. Ymmärrän kyllä, että uusiin paikkoihin tutustuminen voi olla kallista. Älä huoli. On olemassa tapoja tutustua uusiin paikkoihin pienellä budjetilla. Oikeasti. Haluaisin kuulla vinkkisi. Harkitse ensin julkisen liikenteen käyttöä taksin sijaan. Se on loistava idea. Se on usein paljon halvempaa ja kätevämpää. Juuri niin. Lisäksi pääset näkemään enemmän paikallista kulttuuria matkan varrella. Entä majoitus? Hotellit voivat olla melko kalliita. Harkitse yöpymistä hostelleissa tai majataloissa. Ne tarjoavat edullisia hintoja. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Olen kuullut, että hostelleissa voi olla aika hauskaa. Kyllä ne ovat. Voit tavata muita matkailijoita ja jakaa kokemuksia. Entä ruoka? Ulkona syöminen voi tyhjentää budjetin nopeasti. Kokeile paikallisia toreja ja katuruokaa. Ne ovat herkullisia ja edullisia. Rakastan katuruokaa. Se on loistava tapa maistaa aitoa ruokaa. Kyllä. Ja monet kaupungit tarjoavat ilmaisia kävelykierroksia. Todellako? Se on fantastista. Nautin paikkojen historian oppimisesta. Muista vain antaa oppaalle tippiä, jos nautit kierroksesta. Se on oikein. Arvostan neuvojasi. Budjettimatkailu voi olla jo itsessään seikkailu. Näin löydät uusia paikkoja rikkomatta lompakkoasi. Oppitunti 18. Kodin mukavuudet. Tämä olohuone on niin kutsuva. Rakastan täällä olevaa sohvapöytää ja sohvaa. Olen samaa mieltä. Se luo täydellisen tunnelman rentoutumiseen. Tykkään istua täällä ja rentoutua pitkän päivän jälkeen. Ehdottomasti. Tässä tilassa on jotain lohduttavaa. Onko sinulla lempipaikkaa sohvalla?
Niin on. Pidän enemmän nurkasta, jossa voin käpertyä hyvän kirjan kanssa. Kuulostaa ihastuttavalta. Tykkään istua keskellä, josta näen kaiken. On mukavaa, että on vaihtoehtoja. Jokaisessa paikassa on erilainen tunnelma. Juuri niin. Joskus tykkään siemailla kahvia samalla, kun nautin ulkomaisemista. Kahvi lisää kodikkuutta. Onko sinulla suosikkisekoitusta? Rakastan täyteläistä, tummaa paahtoa. Se antaa minulle tarvitsemani energian. Pidän kevyemmästä paahteesta. Se tuntuu virkistävältä aamulla. Loistava valinta. Oletko kokeillut eri kahvinkeittomenetelmiä? Olen. Tykkään käyttää pressopannua vahvan maun saamiseksi. Pressopannu on mahtava. Se todella parantaa makua. Ehkä meidän pitäisi pitää täällä jonain päivänä kahvinmaistajaiset. Kuulostaa hauskalta idealta. Voisimme kutsua kavereita mukaan. Kyllä. Se olisi ihana tapa nauttia tästä viihtyisästä tilasta yhdessä. Luvassa on paljon rentouttavia hetkiä ja ihania keskusteluja.